Oikein paljon hei urheilun kahvipöydästä ja kuuntelit tai katselit tätä, niin tervetuloa mukaan. Tämä nyt on tämmöinen testi myös samalla tähän niin kuin YouTube-puolelle. Tämä tulee tästä varmasti kehittyä, mutta ajattelin, että oma filosofia on se, että tehdään enemmän kuin mietitään liian paljon, joten tässä on nyt lopputulos ja kahvit on laitettu ja en tiedä miten se näkyy tuossa green screen jutun päällä, mutta otetaan nyt kuitenkin huikka ja tervetuloa mukaan. Urheilun kahvipöydässä on siis takaisin, tämä on jaksonumero, pitää muuten ihan sitten tarkistaa. Tämä on jaksonumero 62 kaiken kaikkiaan tuolta ammoisista ajoista, kun lasketaan vuodesta 2019. Mutta jos et ole ennen urheilun kahvipöytää kuunnellut, niin kaikkihan alkoi vuonna 2019 kahvipöydässä podcastina ja siitä sitten pikkuhiljaa ottanut suuntaan tuonne urheiluun. Meillä on ollut paljon vieraita, tai mulla on ollut paljon vieraita ja sitten 2021 tuli sitten tämmöinen ensimmäinen kunnon monologijakso ja sitten sen jälkeen ei ollut oikeastaan mitään, mutta ajattelin, että hyvä pitää ammattitaitoa yllä tämmöisessä yksin hölinän puolella ja hölistä yksikseen ja jos joku kuuntelee, niin hemmetin hyvä, jos ei, niin ei haittaa. Mutta onneksi kuuntelee, ollut kiva huomata, että kuuntelijoita riittää ja tehdään nyt niin kauan kuin hyvältä tuntuu ja tänään sitten jatketaan ja lähes täysin improvisoitua puhetta, eli meillä on joku asia, mitä käsittelen ja sitten puheen kautta se menee jonnekin johtopäätökseen tai ei. Tämä on hyvin tämmöistä kokeellista. Toivottavasti viihdyt. Ja palautetta voi antaa, että kunnon juontaja tuolla Instagramissa, laitan sen tuohon myös sen linkin, tai en linkin, tähän ei voi laittaa linkkiä, mutta laitan sen, mikä se on, sen osoitteen, tai sen nimimerkin vielä, mistä voi käydä laittaa kommenttia ja seurata muutenkin, mä teen ammatikseni puhehommia, niin miksen sitten myös harrastaakseni puhehommia. Että näin. Mutta hei, meillä on tänään pari aihetta pöydällä ja mennään niistä ensimmäiseen aiheeseen ja se on aihe. se on myös aihe. Ja se aihe on Champions Hockey League, eli tuttavallisemmin CHL. Ja nyt nimenomaan tämä nykymuotoinen CHL, joka on siis vuonna 2014 nähnyt päivänvalon, tämä nykymuotoinen CHL, ja miksi siitä niin haluan puhua, niin voi jumalauta siis. Silloin kun CHL ensimmäisiä vauvan askeleitaan otti, eli elettiin tuommoista vuotta 2009, ja se oli silloin ihan sille eurooppalaisia huippujoukkoita tulee vastaan ja näin. Ja oli niinku hyvä meininki peleissä ja tälleen, mutta siinä oli koko ajan vähän semmoinen, tiedättekö, puoli semmoinen, vähän niin kuin Pepsi-pullo, joka on ollut pöydällä yö yli, niin vähän semmoinen maku, vähän lämmin, vähän hapoton, ei ollut oikein hiilihappoja siinä sarjassa, ja sittenhän se kuopattiin jossakin kohtaa, ja sitten 2014 näki päivävalon tämä uusi uljas CHL, ja ensimmäisenä tietenkin ajattelin, että on muuten pikkusen paljon noita joukkueita, että näinköhän Euroopasta tosiaan näin monta, siellä oli tietenkin Nottingham Panthersia ja tämmöistä, ja ei niinku, se ei oikein jotenkin lähtenyt, ja mä myös on hyvä tunnustaa tosiaan, että mä en ole tämän uuden CHL:n aikana kauhean montaa peliä paikan päällä nähnyt, joitakin niin kuin, televisiosta, mutta siis mun mielestä niin kuin, kyllä mä innostun, mä oon urheilufani, niin kuin sinäkin oot. Ja mä innostun tarinoista ja siitä, että joku asia myydään, ja niin kuin tuodaan mulle niin kuin näin, että Vasso 6, siitä sulle uusi tämmönen sarja, ja ruvetaan hommaamaan, ja kun ei oikein missään kohtaa ei ole niin lähtenyt, ja sitten sitä ei edes auta se, että pelaajat puhuu mediassa, jos on joku syksyllä ennen vaikka liigakauden alkamista on CHL-matsi, ja sitten haastellaan jotakin pelaajaa, ja sitten joo, kiva, että on tämmöisiä vähän totisimpia harkkapelejä. Niin ei se nyt varsinaisesti niinku tuu semmoista niinku
kojonesta siihen, että vittu jes CHL, että nyt on kaikkia aikojen gameit. Päinvastoin se on vaan, että niinpä harkkapelejä, jossa on vähän panosta. Ja tätä on niinku itselle niinku urheilufanina CHL vähän niinku ollut. Ja sitten niinku, toki niinku tiedän, että siellä on niinku huippupelejä ja huippumatseja. Musta on jotenkin liikuttavaa, kun Viaplaylläkin nyt ihan ollaan aivan en edes sano, koska YouTube sensuroi, mutta tää on muuten myös hyvä mennä tänne YouTubeen, niin joutuu vähän miettimään, mitä sanoo. niin ei ole niinku ollut silleen, niinku, tiedätkö, CHL, siinäpä vasta sarja, ei, päinvastoin. Ja miksi mä haluan puhua tästä nyt niin kuin nyt tässä urheilun kahvipöydässä, niin on siis se, että se on ammattilaisliiga ja siitä niin kuin halutaan tehdä niin kuin vakavasti otettava sarja eittämättä, niin kuin se on niin kuin jääkiekon, eurooppalaisen jääkiekon semmoinen kruunun jalokivi. Ja sitten okei, ehkä panokset on peli, mutta sitten kun mun eteen osuu otsikko, että hupiretkellä olleen Ilveksen ottelussa täysin käsittämätön tilanne. Sitten mä, että no mikä hupiretki? Niin sitten selviää, että joo, että me itse asiassa laitettiin sinne me laitettiin sinne niinku meidän niinku paskimmat. Eli laitettiin siis junnut pelaamaan jääkiekkaa sinne ja tää on niinku tämä niinku osoittaa mun mielestä sen, että et ei näitä seuroja kiinnosta niinku toi CHL, että sen tarkoitus olisi olla niinku Euroopan jääkiekon kruunun jalokivi niinku juhlapuheiden tasolla, ja sitten sinne Ilves tuo jonkun junnuporukan, ja eikä mitään pois niiltä junnuilta, mutta se on ammattilaisliiga. Tätä samaa keskustelua käydään maajoukkuetauolla SM-liigan suhteen, kun tuolla painaa joku juniorit. Niin haluatko sä maksaa siitä pelistä, SM-liigapelistä, kun siellä pelaa junnut? Et halua. Kun sä haluat nähdä niitä ainakin omassa tapauksessa, ja moni siellä nyt voi olla eri mieltä tai samaa mieltä, mutta mä haluan nähdä huippu-urheilua, kun mä maksan lipuhinnan. Niin miltä se tuntuu siitä CHL-fanista? Ajatellaan tilanne, että siellä on vastassa joukkoja, joka on niin kuin jatkossa, ja siellä on hirveä buumi siellä, että siis jossakin eurooppalaisessa kaupungissa sattuu nyt olemaan buumi siitä, että siellä pelataan CHL. Niin sitten se, että sitten sinne tulee joku Ilves Suomesta ja fanit katsoo, että jumalauta, että Ilves, että yksi Euroopan niin kuin kiinnostavampia joukkueita niin kuin kaiken kaikkiaan. Ja sitten ne tuo sinne jonkun aivan niin kuin, tiedätkö, pubiporukan pelaamaan, niin ei se niin kuin, se ei niin kuin palvele. Mä oon niin kuin tässä podcastissa aina sitä mieltä, kun se kuluttaja viime kädessä ratkaisee, että onko se joku urheilusarja kiinnostava vai ei. Ja se, että Ilves tuo sinne jonkun junnu-pubiporukan, niin se ei indikoi sille kuluttajalle sitä välttämättä, että tämä on niinku huippusarja, vaan että tänne voi tulla niinku naapurin Rauno ja kummintettiin Elsa siihen kuulee, että me tultiin pelaamaan tänne tätä vakavasti otettavaa huippusarjaa CHL, niin ei se niinku vaan lähde niin. Niin jotenkin, kun itsekin niinku tekee päivätöitä yrityksessä, joka niinku, jossa niinku viestinnän ja markkinoinnin asiat on niinku päivittäin niinku se kore, niin mä niinku mietin viestinnällisesti sitä, että jos täällä on nyt niinku joku CHL, joku johtoporras ja eurooppalaisten seurojen johtoporras, ne huutaa, että meidän vitsi tää CHL, tää on niinku parasta, mitä ikinä eurooppalaiselle jääkiekolle on tapahtunut. Ja sitten siinä välissä, okei, pikkusen on puheen niinku sävyt muuttunut, että ei siellä nyt enää joku liigapelaaja esimerkiksi sanottu kivoja harkkapelejä, vaan sillä, että nämä on niinku oikeasti hyviä matseja. Joo. Eli tähän asti kuluttaja silleen messissä, meikä on messissä, meikä hoksaa tämä. Ja sitten sinne tulee joku Ilves tai kuka tahansa muu jollakin ihan pubiporukalla. Ja nyt siis CHL on pubiporukat erikseen, mutta Ilves ei ole pubiporukka. Et sä nyt jumalauta tuu sinne jollakin junnujengillä pelaamaan. Ihan oikeesti. Pitäisikö siitä niinku yleisön innostua, jos se merkitsee näin paljon sille seuralle, joka niitä otteluita pelaa? Niin ei. Eli
No mitä me tuolle CHL sitten tehtäisiin? No lähdetäänpä nyt vaikka siitä, että minkä verran siellä on niinku joukkueita. Niitähän on karsittu ja se on hyvä, että niitä karsitaan, mut niinku 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24 joukkuetta nyt tuosta äkkiseltään lyhyellä matikalla lasken. Ja siis täällähän on oikeasti niinku kovia porukoita. Täällä on Ilves, Tappara, Växjö, eli Växjö Lakers, Skellefteå, Pelicans, Färjestad, Red Bull Salzburg, Red Bull München, Rauman Lukko. Ja siis niinku, tässä on niinku hyvät aiheet, ja siis tosi hyvä, että ne nyt kaventaa tämän joukkojen määrää. Onkohan siellä niinku oltu sillä, että hei, ketään tämä sarja oikeasti kiinnostaa, niin pysykää mukana. Ja ei, tiedän kyllä, ketkä sinne CHL aina pääsee. Kärpät ei. Ensikään kaudella ei pelaa CHL, se voi laittaa ylös. Mutta se, että se pitäisi jonnekin sääntöihin määritellä, että sinne tullaan aina per parhaalla kokoonpanolla. Niin kuin aina parhaalla mahdollisella kokoonpanolla. Ihan sama mikä peli. Ja sitten jos se peruste on siihen, että annetaan, joo, mä ymmärrän tavallaan sen perusteen, että halutaan antaa niinku semmoisille pelaajille, jotka ei niinku liigassa vaikka nyt esimerkiksi pääse niin pelaa. Joo. Ja sitten samalla ei. Vaan aina parhaalla mahdollisella kokoonpanolla. Ei mua kuluttajana itseäni ainakaan kiinnosta, ja väitän, että joka toista myös siellä puolella ei niinku kiinnosta nähdä niinku tämmöisiä niinku hupireissuja niinku tulla. Totta kai se on heille pelaajille iso mahdollisuus, mutta siis come on. Ammattilaissarja, eurooppalaisen jääkiekon niinku halutaan, että se on niinku kruunun jalokivi. Ja sitten näin. Epäreilu vertaus, tiedän, ja monia varmasti se alkaa jo ärsyttää, että vertaillaan vaikka NHL, mutta vertaillaan nyt siitäkin huolimatta. Ei sinne tulla ihan samaa, vaikka siellä olisi niinku joku, tiedätkö, ihan loppukauden peli ilman panosta, niin ei sinne, tiedätkö, kärrätä AHL:stä niinku farmijoukkuetta pelaamaan. Ei vaan kärrätä. Ja kun mäkin haluan, totta kai mäkin haluaisin, että Euroopassa niinku, mun mielestä Euroopassa pitäisi niinku ehdottomasti rakentaa niinku yhteistä sarjaa, mutta ei se nyt jumalauta tällä lailla ainakaan tapahdu, että siitä tulee niinku kiinnostava. Se on niinku, tää on niinku fakta. Minun mielestä osittainen fakta. Mutta siinä ajatteluaihetta, että miten tämä homma pitäisi hoitaa. Mennään seuraavaan aiheeseen ja päivän toiseen ja viimeiseen niin kuin aiheeseen tälle päivälle. Se oli sitten semmoinen viikko suomalaisen jalkapallon osalta. Ja puhutaan tietysti Huuhkajista. Ja tähän alkuun nyt niin kuin raamit tavallaan mun mielipiteille. Mä en tykkää jalkapallosta. Niin kuin siis silleen, mä oon jääkiekkomies. Niin kuin urheilufanina. Jääkiekko on mun niin kuin lajien laji. Ja sitten on muita lajeja. Jalkapallo on vähän riippuen tilanteesta niin korissa 2-4. Jos Suomi pelaa merkityksellisiä otteluita, niin mä urheilufanina haluan todistaa merkityksellisiä otteluita. Ja kun Suomi pääsi EM-kisoihin, niin totta helvetissä mä lähdin mukaan siihen huumaan. Siis come on. Se on musta niinku aivan niinku loputtoman väsynyt argumentti, että jos et seuraa jalkapalloa, et saa lähteä johonkin huumaan mukaan. Totta helvetissä saat. Jos oot ikinä miettinyt, että kehtaako lähteä johonkin huumaan mukaan, niin totta kai kehtaa. Sitten jos joku on siitä niinku sille, että minä olen pennusta asti kannustanut, niin sitten mä oon kannustanut viikon nyt Huuhkajia, niin kuin esimerkkitilanteena. Lähde siihen huumaan mukaan. Seuraavan kerran, kun semmoinen tulee. Mutta nyt sitä ei tule. Ei nimittäin paljon Huuhkajista niin ole hypeä. Ja syyhän on tietysti se, että Suomi meni ja puppeloi noin pari peliä tuossa.
Ja EM-kisoihin on semmoinen niin kuin tosi pieni sauma. Niin tää sai musta aikaan semmoisen ajatusketjun, että jos sanotaan nyt, lähdetään nyt purkaa siitä, että niin kuin jääkiekkopereissä, niin Suomi on ollut tosi menestyksekäs joukkue niin kuin 2010-luvulla. Otetaan kahvia. Saa muuten, jos joku haluaa kahvipöytää, urheilun kahvipöytää kahvisponsoriksi, niin saa soitella. Niin 2010-luvulla Suomi niin kuin otti mitaleita mitalin perään niin kuin aikuisissa ja nuorissa niin kuin jääkiekon puolella. Ja tuli tavallaan semmoinen harhakuva ehkäpä isolle yleisölle ja myös mulle. Mäkin on yhtä tyhmä urheilufani kuin kaikki me muutkin ollaan, että me eletään tunteilla ja meillä ei ole niin kuin järkeä siinä hommassa. No, sitten Suomi ei ole pärjännyt nyt viimeisinä vuosina ja kultajuna on pysähtynyt pysäkille niin kuin viime MM-kisoissa ja täällä huuella teki kansallista hätätilaa ja näin poispäin. Mä en niin kuin siihen jaksa lähteä sen enempää, mutta se tavallaan tuli semmoinen harha, että niin kuin, vitsi me voitetaan vaan aina. Me tavallaan osallistutaan, niin sitten me voitetaan MM-kultaa tai olympiakultaa. Niin aina vaan. Ja tämän harhan rakentumiseen tarvittiin niin kuin vuosikymmen. No, jalkapallon puolella sen tarvittiin yhdet karsinnat. Ja lainausmerkeissä koko Suomi oli silleen, me ollaan Euroopan huipulla, me mennään MM-kisoihin, me mennään EM-kisoihin, me voitetaan maailmanmestaruus, Euroopan mestaruus. Ja niin kuin, että jes, tästä tulee niin kuin parasta ikinä. Siihen tarvittiin vuosi. Tai siis yhdet EM-karsinnat ja yhdet EM-kisat. Jääkiekkoharhan rakentamiseen tarvittiin 10 vuotta. Noin pyöreästi. Tämä jääkiekkoharha, itsellä sitä ei niin kuin enää ole. Että toi kilpailu on niin kovaa, myös jääkiekossa jalkapalloihmiset, kilpailu pienessä lajissa on kovaa. Niin kuin kärkipuolella. Ja jalkapallossa se on niin kuin way much, niin kuin paljon isompi niin kuin kaikki se kilpailu. Okei, no niin, bla bla bla. Kaikki tietää, missä jalkapallo on niin kuin lajihierarkiassa versus jääkiekko. No niin, ei tarvitse siihen nyt keskittyä, kaikki tiedostetaan tilanne. Mutta anyway, Suomesta tuli yksien EM-kisojen, karsintojen ja kisojen aikana jalkapalloyhteiskunta. Väitän näin, tuolla huuhkajien pelit myyään loppuun ja näin. Ja huuhkajista puhutaan ja pelaajista puhutaan, kuka meni minnekin, kuka torjui, kuka teki maalia, näin. Palataan tuohon muuten ihan kohta. Ja mäkin upposin siihen harhaan urheilufanina, että come on, että totta kai me mennään nytkin EM-kisoihin ja totta kai me mennään MM-kisoihin. Totta kai mäkin olin sille, että come on, että Suomi ottaa steppejä eteenpäin. Ei ota. Vaan Suomi palasi tasolleen. Palasi tasolle niin sanotusti muu Eurooppa oli silleen, että täällä ei muuten niin Suomet ja Islannit niin juhli, että istu tuohon ja pidä turpa kiinni ja antakaa meidän isojen poikien pelata. Ja näin on käynyt. Suomi on palautettu paikalleen sinne, minne se varmaan niin kuin keskiarvollisesti kuuluukin. Ja niin kuin, on se hirveä myöntää. Mutta tuolla niin kuin Suomi on. Ei Suomi ole mikään niin kuin jatkuva arvokisa kävijä vielä. Ei. Ihan lähdetään nyt vaikka siitä, että meiltä puuttuu niin kuin todelliset kärkipelaajat maailma. Siis oikeesti. Niin kuin, joo, me tykätään puhua Pohjanpalosta ja Radetskista ja niin kuin näin, että meillä on niin kuin hyviä jätkiä tuolla kentillä. Ja meillä onkin. Mutta sitten kun niistä pitäisi rakentaa semmoinen tasaisesti voittavaa jalkapalloa pelaava joukkue, niin ei se olekaan enää niin helppoa sitten sen jälkeen. Keskiarvokäyrällä näin ei ole. Se ei ole vaan niin kuin,
ei se ole niin kuin mahdollista meidän kokoisella maalla. Kuinka monta kertaa, kun Islanti on sen jälkeen uusinut se ihmeensä, kun ne teki se silloin kerran. Niinpä. Ja ne on vielä pienempi maa kuin me. Niin kyllä Suomikin niin kuin palaa sinne kisoihin. Varmasti. Mutta siihen voi mennä, hyvä ystävä, 5 vuotta, 10 vuotta. Ja sitten jotenkin tämä niin kuin hype, mikä huuhkajien ympärille on rakennettu ja miten Palloliitto on saanut niin kuin huuhkajat niin kuin näyttää niin kuin Suomen kiinnostavimmalta maajoukkuebrändiltä heittämällä. Niin nyt on, kyllähän siellä huuman aikana on helppo rakentaa, mutta rakennappa nyt, kun kaikki on ohi tällä erää. Suomi palaa niihin kisoihin, mutta siihen menee 5-10 vuotta. He voi mennä. Tai sitten seuraavissa EM-karsissa Suomi menee kisoihin. Mä en välttämättä laittaisi rahoja sen puolesta likoon. Mä oon tosi tyhmiin asioihin laittanut petsirahoja, mutta tähän mä en ehkä laittaisi. Niin semmonen niinku realismi-tsekki tähän suomalaiseen jalkapallohommaan nyt, että se on musta, siis fanitus koostuu unelmista. Tietysti se koostuu unelmista. Mä itse unelmoin monesta asiasta. Niin kuin urheilun saralla. Vilma Murto, olympiakultaa, Anaheim Ducks, Stanley Cup-mestari, NHL-pelaajat olympiakisoihin ja näin poispäin. Mut sitten mä niinku tiedän realismin, että näistä mikään tai 1 tai 2 saattaa tapahtua. Tai kaikki. Mut harvoin niin menee. Mutta urheilufanittamisen suolla on se unelmointi. Ja totta hemmetissä mäkin haluan nähdä Suomen kisoissa. Ja musta on niinku mahtavaa, että uskoa riittää. Ja jotkut uskoo vielä, niinku, että Suomi menee kisoihin näiden pienien saumojen kautta. Mä en olisi niin varma. Mutta miten niinku Palloliitto niinku handlaa tämän niinku markkinoinnillisesti, niin se on niinku mielenkiintoinen nähdä. Mut sitten vielä näistä niinku tästä harhasta, mikä meillä on täällä, että Suomi on niinku yksien, siis jääkiekossa 10 vuotta, 13 vuotta vaati aikaa, että se rakentui se harha, että me voitetaan aina. Futiksessa periaatteessa nyt, jos vähän kärjistää, niin yhdet EM-karsinnat, yhdet EM-kisat. Ja silloin me kuuluttiin sinne. Ja nyt pitäisi olla malttia, hengättää ja katsoa, että miksi me ei pärjätä ja da. Mutta kun meillä puuttuu semmoiset absoluuttiset kärkipelaajat. Siis musta on jotenkin hauskaa, huvittavaa, vähän hihityttääkin, että yhtäkkiä Suomessa joku, siis me ollaan nyt saatu seurata, kun Robert Taylor painelee tuolla Messin kanssa ja Teemu Pukki on, niin tekee 1 000 000 tiliä MSL:ssä. Se on vähän samaa kuin jääkiekkomaailmassa, niin uutisoita siitä, että no Marko Anttila niin teki Bolzanossa niin paiskoo maalle. Se on vähän niin kuin sama asia niin kuin periaatteessa. Niin yhtäkkiä kun MSL on niin kuin medialle, niin kuin, en mä tiedä onko niin kuin huuhka ja fanit mennyt tähän kusetukseen, mutta yhtäkkiä kun MSL-sarja on niin kuin parasta suomalaista ja suomalaisen median mielestä etenkin. Ja totta kai niitä suorituksia pitääkin hehkuttaa, mutta ei jumalauta, se on MSL. Kun ei NHLkään ole Jenkeissä mikään iso laji, niin ei ole jalkapallokaan, niin kuin soccer, ei. Totta kai siellä on niin stadionit täynnä, kun tulee niin menestystä ja jenkit osaa sen markkinointijutun. Me voidaan tehdä itse asiassa joskus erikoisjakso tästä, että miten Amerikassa markkinoja urheilua, ja siitä on monta mielipidettä, ja sitä ei pidä sellaisenaan tuoda missään nimessä Suomeen, mutta siitä olisi hyvä oppia jotakin ja ottaa niin pointteja ja sitten tavallaan jalostaa ne niin meidän kulttuurin sopivaksi jutuksi. Mutta vittu, joku MSL, ei. Sitten jos meillä olisi siellä niin joukkueellinen pelaaja, niin ehkä niin sitten saataisiin sitä niin keskiarvotasoa hilattuakin ylöspäin, mutta sitten, että siellä on joku pari pelaajaa jossakin Minnesotassa ja Miamissa, niin ei se nyt tee Suomesta yhtäkkiä jotakin jalkapallon huippumaata. Ei. Ei vaan tee. Mutta toivon ja uskon, että huuhkajat palaa kyllä tasolleen. Tämä on tämmöistä
tiedätkö näin. Ja nyt me ollaan kerran oltu siellä kisoissa, me varmasti mennään. Meillä on tavallaan niin kuin kokemus siitä, että me ollaan menty kisoihin ja Kyllä me sinne vielä mennään. Mut joo. Tämmönen ränttäys. Tällä kertaa pistä kommenttia tuohon YouTube-kenttään, Instagramissa tuohon osoitteeseen. Ja palataan asiaan ja näin. On tää hienoa. Niin sieltä vaan taas punottiin niin kuin joku ajatuskaari. Tätä varten mä tätä teen. Itseäni varten. Ja sitten jos joku kuuntelija tykkää, niin helvetin hyvä. Mutta tää on itselle ammatillisesti tärkeä projekti olla takas. Aikaisemmat jaksot, 60, hetkinen, nytkö ei muista. 60 ja 61 löytyy tuolta Spotifysta ja näin. Ja nyt myös tältä YouTubesta. Hyvä.